valmistaudun. Minä aloitan. Mä en. Tämä ei toimi. Toimiipas. Kyyti. Mitäpä jos laskisin mäen alhaalta ylös? Minä voisin yrittää laskea mäen myös alhaalta ylös. Yritetään. Tämä voi olla hieman vaikeaa. Minusta tuntuu, että tämä on hieman liian vaikeaa minulle. Jos vapauttaisin taikavoimat ja yrittäisin sitten. Sabin joo. Hengi joo. Tie äämmät.